Se on perinneläin silloin kun me liikuta. Se merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin Jaal. Hyvää tiistai-iltapäivää jalkapalloväki niin täällä kulmassa kuin sitten siellä vastaanottimienkin äärellä. Tänään KPV:llä on vähän tämmöinen erilainen info. Toki aiheena on myös sunnuntain kotiottelu Kuopion Palloseuraa vastaan, mutta yleensä näissä tilaisuuksissa on mukana valmentaja ja yksi pelaaja, mutta nyt erityissyistä johtuen niin tänään paikalla on kaksi valmentajaa, nimittäin KPV ja Jani Uotinen ovat solmineet valmentajasopimuksen eilen, ja Jani on nyt vetänyt ensimmäiset treenit joukkueen kanssa ennen tätä tiedotustilaisuutta. Jani Uotinen, 10 vuotta valmentajana, ja hän tuli tänne Kokkolaan KPV:n peräsimeen Seinäjoelta, missä hän on toiminut SJK:n U23-joukkueen vastuuvalmentajana ja samalla myös seura-akatemian johtajana. Aikaisempaa kokemusta muun muassa Porista, myös Vaasasta ja myös Palloliiton valmennushommista, eli hyvin kokenut valmentaja, nuoresta iästä huolimatta on tänne saatu sitten tähän valmennustiimiin mukaan. Jani Uotinen, ensinnäkin tervetuloa Kokkolaan ja KPV. No niin, paljon kiitoksia. Ensinnäkin tuossa vähän kerroin faktoja, mutta mitä sä haluaisit kertoa itsestäsi kokkolalaisille ja keskipohjalaisille jalkapalloyleisölle? No joo, eli 41-vuotias, niin kuin sanoit, että kokemusta valmentamisesta 10 vuotta pelasin, tai niitä 12 vuotta tulla kaiken kaikkiaan ammatikseni aikaisemmin, että aika paljon on jalkapallon peräs kulkenut ympäri Suomea ja pari vuotta pääsin olemaan ulkomaillakin ja olen sille onnellisessa asemassa, että olen saanut monta vuotta jo tehdä sitä asiaa, mistä varmasti eniten tykkää ja on tosi tyytyväinen tästä uudesta haasteesta, mikä täällä Kokkolassa odottaa. Voitko kertoa vähän siitä, että miten sinusta tuli Kokkolan Palloveikkojen päävalmentaja? Miten tämä prosessi on edennyt? No joo, prosessi on edennyt hitaasti, mutta varmasti, että keskusteluja tässä nyt on käyty varmaan sellaisen viimeisen 3 viikon aikana asiasta ja tuossa sitten viime sunnuntaina myöhään illalla asiat meni sitten lopullisesti maaliin ja nyt ollaan sitten aloitettu työt täällä. Kun Kokkolasta otettiin yhteyttä, pitikö sitä jotenkin miettiä vai oliko kyse enemmänkin siitä, että sulla oli voimassa oleva sopimus SJK:n kanssa ja se vei sitten vähän enemmän aikaa? No joo, totta kai niin kuin muuttaa paikkakunnalta toiselle ja mennä eri paikkoihin, niin pitää sitä nyt ainakin vähän miettiä. Ja tietysti vaimoltakin pitää kysyä, että onko asia mahdollista, mutta niin, siinä nyt lyhyesti. Kyllä sitä nyt vähän mietittiin ja totta kai sitten myöskin seurat keskusteli keskenään sopimuksen purkamisesta, niin siinä tietyllä tavalla asia ehkä sitten vähän venyi pidempään. No minkä takia loppujen lopuksi sitten KPV:n valmentaminen osoittautui semmoiseksi haasteeksi, että siitä vaan ei voinut kieltäytyä? No joo, mulla on pitkä aika siitä. Mä oon 2008 pelannut Veikkausliigas viimeisen kauden pelaajana ja siitä on kuitenkin niin kuin 11 vuotta aikaa, kun se oli ajankohtaista Veikkausliiga-arki itselleen ja totta kai se on kuitenkin tämän maan pääsarja ja kaikki siellä haluaa varmasti olla niin pelaajat kuin valmentajatkin, niin totta kai tällainen mahdollisuus tulee, niin siihen pitää tietenkin tarttua. Ilmeisesti kun olet jalkapallosta kiinnostunut ollut läpi ikäs, niin tiedät, miten intohimoiseen seuraan ja miten intohimoiseen jalkapallokaupunkiin nyt tulit? No joo, kyllä mä tiedän. Ja sitten tämä pari päivää, kun mä olen täällä ollut, niin olen oikeasti vaikuttunut siitä, että kuinka paljon täälläkin on tänään tullut ihmisiä paikalle. Ja meillä on tuossa aamulla harjoitukset ja sielläkin ihmisiä oli katsomassa meidän harjoituksia. Eli aihe kiinnostaa tosi paljon ja se on hieno asia, että joukkueella meillä kaikilla on näin hienot kannattajat ja on niin kuin ihan varmasti koko kaupungin ja kaikkien kannattajien tuki meidän takana, niin meidän pitää nyt vaan joukkueena kentällä näyttää se, että me ollaan sen arvoisia. Kuinka paljon olet pystynyt seuraamaan KPV:n pelejä tässä, varsinkin viimeisen parin kuukauden aikana, kun on ollut ehkä tiedossa se, että Kokkola voisi olla se sun tuleva suunta? No joo, alkukausihan on silleen
hyvä niin kuin mun kannalta tohon asiaan ajatellen, että kotipelejä oli Seinäjoella, niin mä pääsin ihan paikan päälle niitä katsomaan. Ja kyllä mä niin kuin Veikkausliigaa on seurannut koko ajan muitakin pelejä, mutta tietysti nyt vähän tarkemmin viime aikoina KPV-ottelut myöskin. Että kun kaikki pelit nykyään ruudun välityksellä pystyy katsomaan, niin kyllä mä tiedän kaikki pelit, mitä niissä on tapahtunut. Niin hyvät kuin ne kehitettävätkin asiat. No tietysti yleisö, jalkapallofanit, KPV-fanit toivoo, että uudella päävalmentajalla tässä vaiheessa on jo sitten sellainen sotataktiikka, millä sieltä karsian paikalta noustaan ylöspäin yhdessä joukkueen, muun valmennustiimin ja taustajoukkojen kanssa. Semmoista sotataktiikkaa varmaan vielä ei ole, mutta minkälaisia ajatuksia sulla on siitä, että mitä nyt sitten ensimmäisessä vaiheessa lähdet valmennustiimin ja joukkueen kanssa tekemään? No joo, ensimmäinen asia nyt tietysti on oppia tuntea kaikki pelaajat. Kellä tällä hetkellä on sopimus, ja sitten meillä on siinä pari testipelaajaa myöskin ollut mukana, että mun täytyy oppia ensin heidät niin pelaajana kuin myös ihmisenä tuntemaan ja saada kaikkien vahvuudet joukkojen käyttöön. Se on varmaan se asia numero yksi. Ja mä oon vahvasti sitä mieltä, että jos me joka päivä vaan tehdään asioita paremmin, niin se varmasti myöskin niihin peleihin kantaa sitten sen hyvän ja toivottavan lopputuloksen, että kyllä se arki, päivittäinen tekeminen, ja silloin urheilus ja jalkapallos iso merkitys, ja siihen me varmasti tullaan nyt koko valmennustiimin kanssa panostamaan ihan jo tästä päivästä eteenpäin. Sinä sun vieressä oleva Kalliokosken Niko on 2 kuukautta ollut tässä tavallaan pohjustamassa tätä hommaa sulle, eli Niko on tehnyt hyvää työtä tässä tämän 2 kuukauden aikana tavallaan sijaisena päävalmentajana, mutta näiden lisenssisäännöstön takia sitten hän antaa tämän päävalmentajuuden sulle. Miten hyvin teillä on lähtenyt Nikon kanssa yhteistyökäynti? No tosi hyvin, ei siinä ole mitään. Me nyt Nikon kanssa jo tiedetään ja tunnetaan niin kuin pitkän ajan takaa. Ja työnjako heti ensimmäisestä harjoituksesta lähtien, niin mun mielestä oli hyvin toimiva ja saatiin hyvä toimiva harjoitus käyntiin. Ja niin kuin sanoit, Niko on tehnyt hyvää työtä ja saanut mun mielestä hyvää muutosta aikaiseksi joukkueen pelaamiseen, ja sitä työtä me jatketaan. Ennen kaikkea me pystytään nyt tekemään sitä yhdessä, että saatiin niin kuin saadaan jaettua niin kuin harjoituksen sisällä pienempiin ryhmiin ja saadaan vielä lisää tehoa siihen päivittäiseen harjoitteluun, niin saadaan enemmän silmäpareja myös kentälle. Se on hyvä asia. Kiitos Jani, annetaanpa mikrofoni eteenpäin siihen sitten valmennustiimissä jatkavalle Niko Kalliokoskelle. Niko, vastaapa nyt ihan rehellisesti, että nyt kun siihen uusi päävalmentaja tuli ja sulla rooli taas vähän muuttuu, niin minkälaiset on sun omat fiilikset? No joo, osittain varmasti helpottuneet, että kyllä tässä on vähän tiukilla menty. Toki on ollut tilanteesta koko ajan tietoinen, ollaan käyty seuran johdon kanssa avointa dialogia siitä, että missä mennään ja millä aikataululla pyritään ratkaisuun. Mutta käsipareja on puuttunut tässä viime pelien aikana tuolta taustaorganisaatiosta, ja se on varmasti vähän kuormittanut sit niitä, jotka siinä on ollut, ja on todella iloinen, että Jani nyt saatiin siihen remmiin ja tuo osaamisensa, ja varmasti tuo nimeen päivittäiseen tekemiseen sitä kautta niin nostaa paremmalle tasolle ja tulee heijastumaan tosiaan, niin kuin Jani sanoi, niin pitkässä joukossa myös kentällä tuloksena. Niin on vähän ihmetellyt ja miettinyt sitä pelejä seuratessani, niin että on sulla ollut aika iso pesti siinä viimeisen 2 kuukauden aikana, joukkueen johtajuus ja sitten valmentajana valtava rooli, koska siitä on se kaveri puuttunut, eli taatusti aika opettavainen 2 kuukautta on ollut sulle. No joo, se täytyy kyllä sanoa, että kyllä sanotaan, että paljon tuli oppia lyhyessä ajassa ja osa kantapään kautta, ja varmasti virheitäkin tuli tehtyä jonkun verran, mutta varmasti kehitti valmentajana myös tämä aika enemmän kuin semmoinen ehkä seesteisempi ja pisterikkaampi ja mulla lailla hoidettu jakso. Et tässä jouttiin menee aika tässä ja nyt mentaliteetillä, ja jokaiseen peliin pyrittiin maksimoimaan suoritus ja pikkusen ehkä siinä kehittää myös peliä parempaan suuntaan. Ja saatiin muutama voitto ja joku tasuri siinä ja päästiin kipua nyt Vepsuohin, ja on todella luottavainen, että nyt Janin johdolla ja mun taustatiimin kanssa ja pelaajien kanssa yhdessä, niin sieltä ainakin vielä yksi, jos ei useampikin joukko, niin jätetään loppukauden aikana selän taakse. Niin tässä on ne kauden kovimmat pelit vielä jäljellä, ja sulla on aika,
valoisan oloinen mieli ilmeisesti, että nyt tämä juna on kääntynyt jo oikeaan suuntaan, ja nyt kun saatiin siihen sitten uusi päävalmentaja mukaan, niin se vauhti vaan kiihtyy, että se sarjataulukko näyttää sitten 2 kuukauden päästä ihan toisen näköiseltä. No kyllä mä uskon näin, että tietysti mikä ei tapahdu ilmaiseksi, ja mikä juna ei lähde vauhtiin ilman työtä, että sitä pitää tehdä kovasti, mutta mä oon luottavainen siihen, että moni pelaaja on nostanut tasoa viime otteluissa, ja se on ilahduttavaa, että sieltä on pienen suvantovaiheen jälkeen nostettu sitä tasoa. OK, se ei ole vielä tapahtunut ehkä koko rintamalla ja kollektiivisesti koko joukkueena, mikä ei ole johtanut niihin onnistuneisiin tuloksiin ottelutapahtumissa, mutta on siellä moni nostanut tasoa, ja tosiaan uskon, että ja luottavainen olen, että loppukaudesta selvitään niin, että sieltä löytyy tarpeellinen määrä vähintään joukkueita meidän takasarjatalukosta. KPV:llä nyt sitten sun aikana tullut ne ensimmäiset voitot ja pistesaldo näyttää taas vähän mukavammalta. Peliä olet analysoinut erittäin viiltävästi, hyviä niin kuin analyysiä peleistä, rehellisiä kommentteja ja rehellinen vastaus seuraavaankin, koska kuitenkin kykyjä on sitten ottaa se päävalmentajan vastuu, kunhan saadaan ne valmentajakoulutukset kohdelle. Joko sulla on paperit vetämässä, että sitten seuraavalla kerralla, kun tulee mahdollisuus KPV:n päävalmentajan pestiin, niin se jää siitä paperistakin. No joo, että seuraavan kerran toivottavasti, kun semmoinen paikka tulee, niin paperit on kunnossa, mutta mä koen tämän sinä, että on mulle myös suurta oppia, että mulla on vähän erityinen vastuuvalmentaja nyt tässä tiimissä, mitä aikaisemmin 2 on ollut, että Jani on tätä nuorta tulevaa innokasta vastakoulutettua valmentajakaartia ja tuo paljon nykypäivästä varmasti tähän toimintaan ja koitetaan imeä siitä kaikki hyödyksi ja sitten hoidetaan tässä myös valmennustyön sivussa ne paperikunto, että mikäli seuraavan kerran miestä kysytään jonkun seuran hommiin, toivottavasti se on täällä Kokkolassa, niin ollaan sitten valmiita myös papereiden puolesta. Näin, hyvä Niko, annapa mikrofoni vielä yhden kysymyksen ajaksi Janille. Jani Uotinen, KPV:n uusi päävalmentaja. Tähän lopuksi tuolla ruutujen ääressä on aika paljon ihmisiä, jotka miettii, että mitä me nähdään sitten sunnuntaina Kuopion palloseuraavasta, minkälainen KPV siellä on. Toki sulla on vain muutama treeni aikaa ajaa uusia asioita sisään, mutta mitä pystyt varmuudella sanomaan KPV:n sunnuntain ilmeestä? No mä haluan, että meidän joukkue silloin sunnuntain on ennen kaikkea joukkue. Se on yhtenäinen, se tekee työtä molempiin suuntiin. Puolustaa tiiviisti ja sitten myöskin sitä, että me saadaan sitä jo hyvin kehitetty pallollista peliä vielä vähän. Joukkueena me tämä niinku klaarataan tämä homma tai sitten joukkueena hävitään pelit. Että se on tärkeä asia, että jokainen pelaaja nyt joukkueessa ymmärtää sen, että ollaan tässä yhdessä ja toinen toista pitää auttaa ja tukea ja sillä se menestys ihan varmasti tulee. Suomessa hyvä jalkapallobuumi, Huuhkajat menestyy pääsarjoissaan, otteluissa tavallista enemmän yleisöä, niin myös Veikkausliigassa ja myös Kokkolan keskuskentällä väkeä on riittänyt. Eli sunnuntaina sitten KPV-KuPS-otteluun ja jos et paikan päälle pääse, niin Ruutu Plusan kautta ottelua voi myös sitten seurata suorana lähetyksenä.